Nyt mä sain tehtyä viimeisetkin työjutut. Nyt ei tarvii enää ottaa läppäriä esiin koko matkan aikana. Enpä olisi eilen uskonut, että missä on tänään. Mä en usko vieläkään. Sähän olit suorastaan nero, kun keksit tän. Mun neroudelle ja jumalaisille meloneille. No eikä ollut. Enkä me veisi ketään shoppailla sellaisiin paikkoihin, mihin niille olisi varaa. No, mutta sä et nyt kato ymmärrä, että Severillä on vähän eritasoiset viikkorahat kuin sulla, kun olet lapsi. Nyt mä vasta tajun, kuinka rankkaa mulla on ollut. Voi, ei kai sun huulet vaan kipeytynyt tosta drinkkien siemailusta. Ei vaiskaan. Kyllä mä tiedän, että sä oot hoitanut lapset ja koko arjen pyörittämisen ja Ihri huitelee ties missä. Huidellut on jo töissä ja hurmaamassa sitä, joka nimeä mä itse mainita. Tiedätkö, ihanaa kun kerrankin kukaan ei kaipaa mua. No mä kaipaan. Uimaseuraksi. Heti kun nää on juotu. Onnistuu. Can I help you? No thanks. How about you? Oh, thanks, I'm good. Do you girls want to have a party tonight? No, I don't think so. You're from Finland. Please just have fun. Okay, I see. Well, thanks anyway. Yeah. Have a nice day. Saa kyllä olla aikamoinen mies, että saa mun pään pyörällä. Ilmeisesti toi ei täyttänyt kriteereitä. Tarviks apua? Kiitos. Ihanaa. Mihin me miehiä tarvitaan? Ohjaa. Lomailu on rankkaa. Todella? Mistä löytyisi vielä korkin avaaja? Eikö se nyt kierrä korkkia? Okei, tää matka on ilmeisesti tehnyt jo tehtävänsä. Viinikin maistuu jotenkin paremmalta täällä. Sano muuta. Sä näytät vielä kauniimmalta kuin yleensä. Niin säkin. Onks kaikki hyvin? Erinomaisesti. Entä sulla? Samat sanat. Tuo äskeinen tuli tarpeeseen. Niin tuli. Mikä mä tarkoitan pelkästään seksiä? Mä en oikein osaa selittää. Mä ymmärrän. Siis mulla on parempi olo kuin mitä pitkään aikaa. Se on kasva kaikki jotenkin niin paljon helpompaa.
Sitäkään sekin johtuu. Mä oon miettinyt ihan samaa. Musta jotenkin tuntuu, että sä aina tiedät, mitä mä tarviin. Mitä sanoa ja mitä tehdä. Ja mä uskon, että mä ymmärrän sua samalla tavalla. Ihan varmasti. Mut mistä tässä meidän jutussa oikein on kyse? Mä oon kuitenkin edelleen kiinnostunut kaksilahkeisista. Jostain ihan ihmekumman syystä. No niin minäkin. Mut silti sun kanssa mä tunnen jotain erityistä. No ehkä kaikkea ei tarvi ymmärtää. Sä oot mun paras ystävä. Eikä se muutu siitä mihinkään. Vaikka me välillä haettaisikin lohtua toistemme luota. Niin, taidat olla oikeassa. Ehkä mä vaan taas mietin liikaa. Mä yritin jotenkin määritellä tätä meidän kuvioa. No jos ei yritettäisi määritellä mitään. Nautitaan vaan lomasta ja hyvästä seurasta. No kelpaisiko tää vastaukseksi? No kelpais. Ystävyydelle. Ja tuleville pettymyksille miesten kanssa. Mitähän kello on? Alkaa olla jo kauhean nälkä. Ootas. Voi ei. Mitä? Mun Nella on soittanut. Mitä mä en huomannut? Moi. No moi. Hei, oliko sulla jotain tärkeää asiaa? Ei. Hei, anteeksi, että mä en ole huomannut, että sä oot soittanut. Täällä on ollut vähän kiire. Ai, mä luulen, että sä oot lomalla. Niin mä oonkin. On vaan niin paljon kaikkea, mitä on pitänyt nähdä. Mä jo ajattelin, että sulla on ihan tylsää siellä. Moi rakas. No ei tietenkään oo. Hyvä. Miten siellä menee? Me ollaan just alkamassa katsoa leffaa. No, mutta sehän kuulostaa kivalta. Mutta hei, mä häiritse pitempään. Niin pääset jatkaa leffan kattelua. Laita viestiä, jos tulee ikävä. Joko? Joo. No niin, moi moi. Moi. No, Ei, teillä oli kaikki hyvin siellä. Olipa kiva kuulla Nella ääntä. tuliko kotiin ikävä? No ehkä vähän. Ihan tyhmää. Niillä on kuitenkin kaikki hyvin siellä. Ei se oo tyhmää. Nella on onnekas, kun se on tommonen äiti. Kiitos. Jiri tosin on täysin eri mieltä. No mut ihan sama. En mä halua kuluttaa meidän lomaa miettimällä kotiasioita. Pitäisikö siinä tapauksessa hakea pullos kumppaa ja juhlistaa onnistunutta reissua? No pitäis. Kumpa tän fiiliksen vois viedä kotiin? Niinpä. Mä vaan toivon, että kaikki riitely on ohi, kun me mennään kotiin. Kiitos. Mistä hyvästä? Matkaseurasta ja kantoavusta. Huomattavasti vähemmän nuutunut olo kuin ennen matkaa. Samat sanat. Mun puolesta voidaan lähteä koska tahansa uudestaan matkalle. No mulla olisikin semmonen kaupunkiloma tiedossa. No, mut
Ennen sitä pitää vissiin palata todellisuuteen. No miten niin? Mennään tänään illalla saunaan. Palataan siihen arkeen vasta vähän myöhemmin. Tarviiko edes kysyä? Se on sitten sovittu. Sovittu. Näen myöhemmin. Moi moi.